Mihin katsoa silmilläsi esiintymisen aikana? Jos olet lavalla, niin katso ihmisiä silmiin. Älä katso heidän ylitsensä, koska se huomataan ja se näyttää oudolta. Älä katso esineitä, sitä sun tätä, vaan katso ihmisiä silmiin. Valitset välillä aina yhden ihmisen, katsot häntä silmiin, viimeistelet yhden ajatuksen, jota olit sanomassa, sitten voit vaihtaa toiseen ihmiseen, sanot yhden ajatuksen, ja näin luentavasti hypit vähän edestakaisin yleisön joukossa, niin yleisö saa tunteen, että sinä katsot heitä laajasti, useita ihmisiä, se tuntuu luonnolliselta. Ja keskity niihin hymyileviin kasvoihin siellä yleisössä, niin sinulle tulee parempi olo, esiintymisesi on helpompaa. Unohda heidät, jotka muutenkin näyttävät murjottavan, siellä eivät nauti olostaan. Unohda heidät, keskity hymyileviin kasvoihin. Ja jos olet virtuaalisessa puhelussa, niin ensin varmista, että näytät hyvältä, kaikki on ok. Sitten poista oma kuvasi ja keskity katsomaan kameraan. Noin 80% ajastasi voit katsoa kameraa ja sitten noin 20% ajastasi katsot yleisöäsi, että keskittyvätkö he, miten siellä sujuu. Niin voit reagoida tilanteeseen. Mutta keskity katsomaan kameraa, niin yleisö saa parhaan mahdollisen kuvan, että sinä katsot heitä päin. Näillä vinkkeillä esiintymisesi näyttää luonnollisemmalta.